No niin, ja hyvää morjesta vaan. Tällä kertaa me viritellään tämmöistä vähän slow foodia, eli hidasta sapuskan tekoa. Ja tää olisi tämmönen lihapulla vuoka tällä kertaa. Ja mitäpäs noin lihapullat nyt olisi ilman jauhelihaa. Sitä on siinä 800 grammaa ja on vähän tuota kananmunaa sidosaineeksi. Myös korppujauhoja, erilaisia mausteita, valkosipulia, mustapippuria, jauhelihamaustetta. Ja tietty suola, sanomattakin selvä hommahan tuo on. Ja lihaliemikuutiota käytetään yksi kappale siihen. Sitten on joku vajaa kymmenkunta perunaa siinä. Ja yksi sipuli. Ja siellä on joku tommonen 4 kappaletta suunnilleen, mutta porkkanoita myös. Tähän yleiskoneeseen nyt ruvetaan kasaamaan tätä systeemiä. Tässä on varmaan joku noin desin verran tätä korppujauhoja täällä pohjilla. Tähän voi mennä sinne vaikka kaikki. Pyöräytellään sinne noita mausteitakin jo valmiiksi. Siinä on se jauhelihamauste. Musta piippuria. Ja valkosipulijauhetta sinne pikkusen. Ihan makujen mukaan, mistä kukakin tykkää. Suolaa sinne saa laittaa ihan reilusti. Sen verran. No pistää vielä pikkusen vielä siihen. Kananmunat mä jäytetään. Mitä näytti nyt siellä 2 kappaletta olevan sopivasti tuossa jäljellä, niin pistetään ne kummatkin. Pikkusen lirautetaan tuota vettäkin sinne, että saadaan toi korppujauho vähän turpoamaan siitä. Siitä sekoitellaan ihan tää lälli nyt ihan tasaiseksi, ennen kuin pistetään noita jauhelihoja sinne sekaan. No niin, nythän ne korppujat on siinä kivasti jo turvonnut ja pistetäänpä sinne nämä jauhelihat seuraavaksi sekaan. Sillä välin kun tää kone hoitaa homman himaa tän jauhelihamassan kanssa, niin mä palottelen ja pilkon noita porkkanoita, perunoita ja sipulia. Aloitetaan tää kastikkeen virittely. Pistetään tota rypsiöljyä sinne pikkunen tilkka tonne kattilan pohjalle. Pikkusen kuulustellaan näitä sipuleita tästä nyt alkuun. Joo, se sipuliesitutkintahan nyt ollaan saatu siitä valmiiksi ja mulla on tässä tämmönen vajaa 9 desiä vettä, mihin on sotkettu jo noin vehnäjauhot valmiiksi. Ne on siihen liuennut aika hyvin ja sittenhän tästä vaan kaajetaan tää kastike seossysteemi tänne kattilaan. Pistää vähän vielä tuota vettä lisää. Siitä pari desiä. Siihen tuli nyt semmonen litran satsi. Pistää tuota maustetta vähän sinne. Maustepippuri. Siitä. Ja toveriksi kaveriksi tuota valkopippuria sinne kanssa. Tulee vähän pippurisempaa.
Tieten niin suolaakin tarvitaan tähän. Eihän se muuten miltään maistu. Noi. Sitten tuli tää kasvisliemikuutio. Ei kun lihaliemikuutio, anteeksi. Mistäs noi kasvikset nyt taas hyppäs? No niin, siellä on lihaliemikuutio. Pikkusen aikaa odotella, että tää vähän tässä kiehahtaa. Nyt tää kastike on ihan siinä viitta vailla, että se rupeaa kiehumaan ja se on ruvennut jo vähän paksuuntumaankin tässä. Ja näyttää vähän siltä, että se pärjää nyt tässä omin nokkineensakin hetken aikaa. Eli pistetäänpä siihen kansi päälle. Ja siirrytään tuohon viereiselle pöydälle jatkaa noita lihapullan pyörittelyitä. Ja siinä on se köttbullarna, eli lihapulla massa. Sitten tähän pellille ja leivinpaperin päälle ruvetaan kasaamaan tätä satsia. Tuossa on vähän vettä, että toi jauhelihamassa ei tarttuisi niin pahasti sormiin, kun sitä vähän kastelee. Niin katsotaan, miten tässä käy. Olisikohan joku tällainen semmonen niin kuin sopiva kokoluokka tähän lihapullaan. No niin, lihapyrkät on pyöritelty siihen valmiiksi ja sitten ruvetaan sommittelemaan näitä perunoita ja porkkanoita tänne väliköihin. Tää nyt menee hyvin arvalta nää perunan määrät, että en yhtään tiedä, että onko tätä nyt tarpeeksi vai onko tätä ihan hirveästi tässä liikaa, mutta kokeilemallahan se nyt selviää. Okei, peruna olisi voinut olla kaiken kaikkiaan ehkä 2-3 enemmän, mutta nämä porkkanatkin paikkaa tätä asiaa ihan hyvin. Ja tähän koko komeuden päälle me kaadetaan tämä kastike. Tämän lihapullan vuoden uunitusaika riippuu sitten hyvin paljon näistä lihapullan koosta ja perunoitten ja porkkanoitten määrästä. 175 asteessa noin 1,5–2 tuntia, niin sen pitäisi olla sitten siinä. Ja siitähän jatketaan. Ja niin kuin on ollut tapana tähänkin asti, niin otetaan maistiaiset siitä sapuskasta, koska sehän olisi aika epäilyttävää, jos kokki itsekään ei maistaisi omia sapuskoitaan. Todi! Miltäs lihapullavuoka maistuu? Perunat ainakin näyttäisi olevan kypsiä. Kastikekki on aika hyvä. Mitäs lihapullat sanoo? Joo, nää on oikein hyvän näköisiä. Ja varmaan myös makuisiakin. No totta kai lihapullat on hyviä. Porkkanatkin on oikein kivasti pehminnyt. Ja on vielä aika makeitakin kaiken lisäksi. Kannattaa kokeilla. Annan tälle vahvan suosituksen, jos on joku tämmönen viikonloppu tai muuten vaan aikaa ylimääräistä löytyy, niin ei muuta kuin pistäkää kokeiluun ja minä jatkan syömistä. Nähdään taas seuraavien videoiden ja kokkailujenkin parissa. Ja sitä myöten se on. Moi moi!